Niin, nyt se sieltä tulee. Paljonko kello on? 21 yli tulee. Tuolla noin tulee. Isolla lautalla tulee. Ja. Jyske käypii. Paikolanne valmiit. Hei! 21 yli. 21 yli. Mitä? 11? Niin. Joo. Siinä oli aika. 11.21. Siellä se menee. No pitää käydä tuolta. Yli. Siellä se ukkeli menee. Ei noussut ylös. Ei noussut ylös. Ei noussut. Hei, se kääntyi nytten. Nousisko ylös nytten? Olisi se hauska, jos se nousisi ylös. Niin. Eikö se kääntyi toisinpäin? Se meni kohta. Kerttu tuolla on sitten talonvahtina. Ja tuommoisilla lautoilla lähti jäät. Nyt on ihan komea jäänlähtökö. Harvemmin näkee, että noin on isolla lautalla. Mitä Mikko sanoo? Mistä asti tulee jäät? No katsotaanpa miten lähteekö se tuo ja mittaako se tuohon alatuohon. Niin, tuleeko tuota pato tuohon? Sittenhän se alkaa nousehan vesi. Ei se nyt tule patoa niin löyhät jäät, ettei se saa patoa. Mutta ei se näin isoina telinä ole lähtenyt kyllä aikoin. Kunnon jyty kuuluu. No niin hyvä, että ne lähtee niin. No me saatamme semmoisia Mikä tuolta huilaa? Ja vuokkokin lähti just kun tuolla. Minne se lähti? Älä minusta ota kuvaa. Ei. Sanooko Mikko kellonajan oikein? Sama. Ja se lähti jäi. Ja se on. Älä siellä hukuta itteäs, Juhani. Juhani, älä hukuta itteäs. Oho, nyt tulee paljon tuolta. Jyske alkaa kuulumaan. Mihin se vuokko lähti sitten? Kello 11.21 lähti. Paljonko se nyt on kello? Se on 11.25.
Juhani, älä mene sen jään matkassa.